Kelaa, jos sä et pääsis sun bestiksen kanssa samaan päiväkotiin. Kuvitellaan tilanne. 2-2-vuotiaasta naapurusta aloittaa varhaiskasvatuksen. Lähin päiväkoti on kodinomainen ja yksityinen, mutta vaan toinen pääsee sinne. Pienitulosille yli 500 euron kuukausimaksu on mahdoton ja vaihtoehdoksi jää kaukana sijaitseva kunnallinen päiväkoti. Toimittaja Taru Tikkanen pureutuu aiheeseen uudessa Rapport-jutussaan. Nykyjärjestelmä eriarvoistaa perheitä, sillä Kelan yksityisen hoidon tuki ei kata kustannuksia. Ja tuki on pysynyt lähes ennallaan vuodesta 1997. Alle 10% tuen saajista saa tulosidonnaista hoitolisää. Ratkaisuna voisi olla palveluseteli, joka tasaisi kustannukset yksityisen ja kunnallisen varhaiskasvatuksen välillä. Se edistäisi tasa-arvoa ja monimuotoisuutta, mutta vain alle puolet kunnista tarjoaa sen. Miksei useampi? Tulevaisuudessa varhaiskasvatuksen valinnan tulisi perustua perheen toiveeseen, ei tulotasoon. Lue lisää osoitteesta rapport.fi. Onko aika tehdä varhaiskasvatuksesta aidosti tasa-arvosta?